No niin, tervetuloa tänne Jättiläisen maahan. Minä olen Homasen Anja ja tässä on minun mieheni Vesa Homanen ja me olemme tosi iloisia, että teitä on näin paljon. Minä ajattelin, että jos tänne 10 henkeä tulee, niin hyvä on. Ja nyt on tupa täynnä. Ja vihdoin ja viimein me on saatu valmiiksi tämä, että 2007 me ostettiin nämä Kivesvaaran rakennukset ja siitä lähtien on tehty remonttia. Täällä on käyty ihan kaikki sisältä ja ulkoa läpi. Ja vieläkään ei ihan välttämättä kaikki paikat ole kunnossa, mutta kuitenkin avajaisia voidaan pitää. Joten tervetuloa tosi paljon. Joo, minunkin puolesta tervetuloa kaikille. Ja nyt tässä ensimmäisenä meillä ohjelmistossa on Paltamon kehitysjohtaja Anu Tervonen. Pitää sanoa tervehdys. Kiitos. Hyvät avajaisjuhlavieraat. Tämä on mitä hienoin tilaisuus aloittaa uusi työ Paltamon kunnassa. Ja ihana nähdä, että teitä on näin paljon paikalla ja tässä oikein tällainen yhteisöllisyys huokuu tässä tilassa. Kivesvaaran historiaan mahtuu monenlaisia vaiheita, niin kuin varmasti paltamonlaiset hyvin tietää. On ollut ylä- ja alamäkiä, monenlaisia vaiheita, mutta nyt selvästi me ollaan reilusti positiivisessa myötämäessä. Kunnan edustajana varmasti olette tottuneet, että pitäisi puhua kuntataloudesta, väestön ikääntymisestä, kaikesta sellaisista haasteista, mikä meitä ehkä odottaa tulevaisuudessa. Mutta tämmöisessä hienossa tilaisuudessa en halua puhua sanakaan siitä. Haluan enemmänkin puhua elämyksistä, jättiläisistä, luovuudesta, kainuulaisesta sisusta ja mehengestä. Yrittäjäpariskunta Homanen on meille hieno esimerkki ja suunnannäyttäjä siitä, mitä rohkeudella ja luovuudella voi saada aikaan. Meidän kaikkien tulisi ottaa esimerkkiä heidän siitä sisustaan ja halustaan, intohimostaan tehdä unelmista totta. Tarinat on tärkeitä, eli tämäkin paikka rakentuu suurille tarinoille, tarinoista jättiläisistä, Oulujärven jättiläiset, ne myytit, kaikki hienot asiat, mitä tähän kainuulaisuuden taikaan liittyy. Nämä kaikki tarinat, ne synnyttää meille mielikuvia. Ja me ihmiset ollaan sellaisia, että mielikuvat vaikuttaa siihen, mitä me halutaan ja mitä me halutaan ostaa ja miten me tehdään ostopäätöksiä. Minusta on hienoa nähdä, että homaset ovat ottaneet nämä tarinat tähän vahvaksi alueeksi. Koska näistä tarinoista voimme synnyttää näitä hyviä mielikuvia, mystisiä myyttejä, asioita kainuulaisille, paltamolaisille, mutta myös varmasti kauempaakin tulevat, vaikuttuvat ja kiinnostuvat näistä tarinoista. Puhutaan matkailutoimialasta ja elämysmatkailusta nimenomaan. Eli Paltamon strategiassa, niin kuin varmaan hyvin tunnette, on tämä matkailutoimialan kehittäminen ollut jo painopistealueena useita vuosia. Tämä on hienoa, että nyt tässä kuultiin, että 4-5 vuoden työ on nyt tässä vaiheessa melkein valmiina. Mutta hienoa nähdä, että Paltamon kuntastrategiassa matkailun kehittäminen oikeasti on syntynyt yrittäjyyttä, joka toteuttaa sitä näkymää ja visioa, mitä on asetettu. Ja enpä usko, että tämä jää tähän. Uskon vahvasti ja haluan itse olla vaikuttamassa siihen,
että tämänkin jättiläisen maan, tämän ihanan Keitaan ympärille syntyy paljon uutta yrittäjyyttä. Nämä meidän hienot, valtavan upeat maisemat tässä ympärillä, niin miksi emme tätä jakaisi myös muille? Nämä mahtavat luontoreitit, tarina kivistä, kivinäyttely, mitä tähän voi tulla, kaikki hienot luonnon antimet, miten ne hyödynnetään sitten tässä keittiössä ja ruokailuissa ja ruokatarjoissa. Niin ne on sellaisia juttuja, joissa voi oikeasti tehdä sitä kannattavaa liiketoimintaa. Ja uskon, että tähän ympärille omaisen pariskunnan lisäksi syntyy varmaan muitakin yrittäjiä, jotka yhteistyötä tekemällä hyödyntävät totta kai Paltamon golfin ja kaikki jo olemassa olevat yritykset, jotka täällä matkailusaralla toimivat. Niin he kaikki, kun he yhdistävät voimansa, me kuntana, virkamiehetkin, tehdään yhdessä sitä työtä ja rakennetaan tästä Paltamon uusi elinvoimainen menestystoimiala. No, puhutaan taas näistä elämyksistä. Eli ehkä se meille kainuulaisille tuntuu, että elämyksiä. Mitähän ne mahtaa olla? Onko tämä nyt sellainen elämys? Mutta voisin vaikka väittää, että keski-eurooppalaiset, heille alpit on sellainen asia, että no ei se ole heille elämys. Mutta heille se elämys voisi olla mystinen kierros tarinoineen jättiläisen maassa. Kaikki ne ohjelmineen ja palveluineen, hienoinen ruokailuineen, ehkä virkistäytymisenä sitten golfin parissa toisella kertaa. Siis meidän täytyy vaan olla ylpeitä ja uskoa siihen, mitä me teemme. No, paltamolainen mehenki. Voisin vannoa, että se mehenki ei synny siitä, että nyt päätetään, että meillä on hyvä mehenki. Ei varmasti näin. Vaan myöskin osaltani kunnan edustajana haluan kannustaa kaikkia toimijoita, teitä, asukkaita, meitä, virkamiehiä, yrittäjiä, yhdistysten edustajia, kaikkia meitä siihen, että olisimme avoimempia, olisimme vuorovaikutuksessa toistemme kanssa enemmän. Toisimme esiin totta kai näitä epäkohtia ja kritiikkiä, mutta rakentavassa hengessä siten, että kuinka me voimme yhdessä rakentaa parempaa Paltamoa. Siksipä edelleen haastan teitä olemaan rohkeasti yhteydessä minuun ja muihin kunnan työntekijöihin ja ideoidaan yhdessä. Tehdään näistä muistakin unelmista totta. Näin tässä lopuksi haluaisin toivottaa sydämellisesti onnea ja menestystä Homaselle heidän valitsemallaan tiellä. Teen kaikkeni ja uskon, että myös kaikki paltamolaiset tekevät kaikkensa siitä, että ihmiset läheltä ja kaukaa tulevat tänne vaikuttumaan näistä maisemista ja tarinoista. Kiitoksia ja mukavaa avajaispäivää.